Menkää siis ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani, kastamalla heitä isän, pojan ja pyhän hengen nimeen. Ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne maailman loppuun asti. Tervetuloa rukousruutuun. Tämä on rukousohjelma, missä me keskustelemme ja rukoilemme ajankohtaisten asioiden puolesta. Tällä kertaa meillä on ehkä koko kristityn maailman ja kristittyjen tärkein asia esillä. Miksi tuo asia on niin tärkeä? Uskon, että siksi, että sen on antanut meille itse kuningasten kuningas Jeesus Kristus. Ja tästä aiheesta kanssani on keskustelemassa täällä studiossa lähetysveteraanit Emmanuel ja Mirja Yrjölä. Tervetuloa ohjelmaan. Kiitos. Kiitos. Ja myöskin rukoilijana meillä on täällä Anneli Lahikainen. Tervetuloa Anneli sinulle myöskin. Kiitos. Niin, tämän ohjelman te otsikoksi olen valinnut lähetystyö Juurilta tähän päivään. Kun menemme tuonne Juurille, niin nimi Yrjölä jo lähes 90 vuotta sitten oli tärkeä ja merkittävä tekijä lähetystyössä. Mitä tämä lähes 90 vuotta sitten alkanut työ on merkinnyt teille teidän omassa palvelutehtävässä sitten myöhemmin? Aloitatko Mirjam sinä? No, minulla oli suuri ilo ja kunnia olla isä Toimileonard Yrjölän lähetyskoulussa siellä Ebenezer-laivalla – ja olin toki tiennyt hänestä jo paljon aikaisemmin ja, ja, kuullut kertomuksia ja muun muassa sen, että hän lähti nuorena alta 20-senä nuorukaisena Kiinaan, Siperian kautta junalla Kiinaan ja siitä alkoi mittava lähetystyö herätyksessä. Ja me ollaan saatu olla sitten jatkamassa sitä. No Emmanuel, ehkä tässä ohjelmassa on vähän lyhyemmin käyttää sanaa Manu, eikö niin? Kyllä. No, sinulle tuo, tuo 30-luvun tuota, asiat ei tietysti ole muistissa, kun et ollut vielä syntynyt, mutta mitä nuo ajat kuitenkin, sinä olet tutkinut niitä ja lukenut ne moneen kertaan, mitä ne on merkinnyt sinun palvelutehtävälle? No, ensinnäkin varmaan se, että seurata isän jälkiä, ja, ja se oli haaveena ihan pienestä pitäen, kun elettiin, mentiin Amerikan kautta Kiinaan heti, kun maailmansota, toinen maailmansota sen antoi myötä. Ja me ollaan koettu vastoinkäymisiä ja mm. voittoja ja kaikenlaista, niin se on ollut joskus jännittävää, hmm. mutta joskus myöskin vähän pelottavaa. Hmm. Niin, sinä Manu, läksit vuonna 1946 tosiaan tällä Ebenezer laivalla täältä Suomesta ja mukana oli useita lähetyssaarnaajia, sisaria ja veliä matkassa silloin. Silloin olit kolme ja puoli vuotias minulle on kerrottu, että sinä olit semmoinen aika työllistävä lähetyssarnaajan alku siellä laivalla, villi poika. Mutta miksi tuolloin tuohon aikaan sitten tuonne perille Kiinaan ja kauaksi tuo matka kesti niin kauan, että, että, että tämä laiva oli vasta vuotta myöhemmin siellä perillä? Oliko se no. tämä Amerikan kautta. Tämä vuonna 1946 tapahtunut lähtöä ei ollut vielä Ebenezer-laivalla, vaan se, ihan, ihan muilla, muilla laivoilla. laivoilla. Joo. No, piti kokouksia sitten ympäri Amerikkaa ja keräsivät varoja sitten lähetystyötä varten Kiinassa. Niin, että seurakunnalta ei ollut selkeää palkamaksua vielä silloin. Ei ollut. Te siellä matkan varrella tienasitte sitten aina toimeentulonne. Kyllä joo. No sitten tammikuussa 1947, kun te olitte jo siellä Kiinassa ja, ja Shanghaista lähditte matkaan sitten kohti Tungfengin kaupunkia, mihin, missä Manu isäsi oli perustanut jo 15 vuotta aikaisemmin seurakunnan, niin Tientsenin kautta laivalla. Ja jotakin tapahtuisi kauhea siellä laivalla. Sinulla ei varmaan muistikuva ole, mutta kerropa, mitä siellä tapahtui siellä me oli tammikuu ja hyvin kylmä jäiset vedet ja, ja tota, siinä laivassa jossa me yhdessä 300 muun matkustajan kanssa kuljettiin shanghaista niin siellä oli tota, tulipalo mm -hmm. Ja sen tulipalon ä, oli niin pelottava se tilanne, ä, koska laivassa oli tota, aseita ammuksia. ammuksia ja, ja ä, Räjää. Tyn, Räjää. räjähteitä, joita piti lähettää sinne tsenkaisekin joukoille. Mm. Ja siinä tilanteessa laivan kapteeni tuli suomalaisten lähettien luokse, jotka olivat jo siihen mennessä niin käyttänyt tilaisuuksia, mm. pitäneet kokousta ja mm. rukoillut ihmisten puolesta. Niin nyt kapteeni tulee ja pyytää, että rukoilkaa, että tämä tämä ei, että jotenkin saisi tämän. Sen, mutta hmm. jotkut lähetit sitten ajatteli ja valmistautuisi pahimpaan, että jos joudutaan, että, että, että jos tuli yltyy, niin meidän täytyy hypätä mereen, joka on jäisen kylmä. Ja, Mutta ja, näin kävi kuitenkin, että Jumala varjeli siinä teidät, joo, teidät ja sillä ja, oli ja tuota se, sa, Saatiin se, tai saivat, merimiehet saivat sen tulen sammumaan. Hmm. Ja osoituksena vaan, että Jumala pitää huolen hmm. meistä ja vastaavanlaisia on. Hmm. Vaikka... Tämä onkin hyvä aihe meidän rukoilla tässä ja Anneli, johdatko rukoukseen tästä varjeluksesta ja, ja myöskin, että se oli johdatus johonkin. Ole hyvä. Amen. Joo, isä, me kiitämme, että sun sanasi sanoi, että joka korkeimman suojassa istuu ja kaikki valtia varjossa yöpyy. Se sanoo, Herra on minun turvani ja linnani. Hän on minun Jumalani, johon minä turvaan. Me kiitämme, isä, Jeesuksen nimessä, että ne, jotka lähtevät niin kiitos siitä, että sinä, joka olet kutsunut heidät lähtemään, niin sinä varjelet sulillasi heitä, mm. sinä suojaat heitä, sinä annat turvan siipiesi alla ja sinun uskollisuutesi on kilpi ja suojus. Isämme rukoilemme lähetystyön ja lähettien puolesta, jotka tälläkin hetkellä ovat monien vainojen keskellä ja monessa ahdistuksessa. Sinä sanot sanassa, että sinä pelkää yön kauhuja, että päivällä lentämään nuolta, että ruttoa, joka pimeässä kulkee. Niin me kiitämme siitä, että sä oot varjelija, joka ei et torku, etkä nuku. Mm. Tätä me rukoilemme Jeesuksen nimessä. Aamen. Niin Mirja, tuosta tuhosta kun selvisi tuo iso joukko mm. ja, ja Yrjölän suku, niin, niin tuota, oli varmasti suuri suunnitelma jo silloin Jumalan tiedossa Yrjölän suvulle. Miten sinä et ollut vielä silloin suvussa, mutta miten näin jälkeenpäin ajattelet, mikä, on, mikä oli tuon suunnitelman? suunnitelman ydin? No, mun äiti oli semmoinen rukouksen ihminen ja lähetysihminen ja ennen mun syntymääni äiti oli antanut mut Jumalalle ja lähetystyöhön. Isä Yrjölän, toimi Yrjölän saarnatessa väkevästi Tampereen kesäjuhlilla vuonna 1945. Ja jostain syystä sitten meidän perheessä kovasti seurattiin Yrjölöiden vaiheita ja luettiin lehdistä, mitä nyt siihen aika ilmestyi, ristinvoitosta, Pakanae-huudosta, aina heidän vaiheitaan. Ja minusta se oli niin mahottoman mielenkiintoista nähdä, nähdä, miten lapset kasvaa. Semmoisenkin kuvan mä muistan, missä ne on kaikilla kiinalaiset puvut päällä. Ja, ja mä että voi että ne on tehneet niin paljon Jumalan valtakunnassa, että voi kun minäkin voisin joskus. Mutta et ajatellessi tiennyt sitä, että liityt tuohon sukuun sitten. No eipä tullut mieleen siinä vaiheessa, mutta paljon rukoilin heidän puolestaan. Joo, mutta sitten kun Jumalalla oli suunnitelma, että Manusta tulee Jumalan mies ja Jumalan kenraali, niin kenraali tarvitsi kenraalittaren siihen vierelle, että Näin. tämä oli varmasti suurta Jumalan johdatusta. Oli, oli. oli. Rukoiletko Mirja tässä Joo. nyt tämän johdatuksen puolesta niin, että mm. kun teitä on johdattu, niin myöskin tulevaisuudessa mm. Jumala saisi johdattaa näin meitä. Me. No, ole hyvä johda rukouksia tässä. Joo, rakas taivaan isä. Kiitos, että Jeesuksen nimessä saamme lähestyä sinua tässä hetkessä tietoisena siitä, että sinä olet suuri johdattaja. Herra, jos tässä hetkessä joku katsoo tätä ohjelmaa ja kokee sydämessään kutsua sinun valtakuntasi työhön. Herra, kiitos, että sinä johdatat. Kiitos, että annat sydämen semmoisen vakuuden siitä, että sinä johdatat ja viet niihin toimiin ja tehtäviin, jotka sinä olet aikojen alussa suunnitellut. Ja kiitos, että tänäkin päivänä vielä löytyy niitä, jotka lähtevät toteuttamaan sinun suunnitelmaasi ja viemään sanomaa maailman ääriin ja niiden kansakuntien keskelle, jotka eivät vielä sinua tunne. Kiitos johdatuksesta ja kiitos, että se toimii tänäkin päivänä. Jeesuksen nimessä. Aamen. niin, sitten myöhemmin teille tuli oma palvelutehtävä, kun olitte menneet naimisiin ja niin kuinka sitten läksittekö te omalle kentälle vai oliko Yrjölän suku kasassa edelleenkin, edelleenkin vaikka te jo aikuisena sitten oman perheen perustitte? Oli, kyllä se oli. No. Mentiin sinne isä Yrjölän työyhteyteen lähetyslaiva Ebenezerille. Ja missä päin tämä Evanesia sitten työskenteli? Siihen aikaan Sri Lankalla, eli silloisella Seilonilla ja Intiassa. Jaa. No sitten myöhemmin teidän, teidän varsinainen tehtävä oli tuolla Indoneesiassa, eikö pitkäaikaisin? Joo. Joo. Sitten kah Laivaa. laivan puitteissa me oltiin, tai mä ehdin olla pari vuotta siellä Intiassa ja Seilonilla, sitten muutettiin Indoneesian vesille. Ja oltiin siellä loppuun saakka. Niin, että 1983 varmaan on sellainen vuosi, joka on ehkä teidän elämässä yksi niitä merkittävimpiä vuosia, jos mm -hmm. muistikuvia sieltä katsotaan. Kyllä, mitäs niin. silloin tapahtui sinä vuonna, sellaista mm -hmm. merkittävää, joka ei varmaan koskaan unohdu? Kerro. Kerro niin. No sinä vuonna tämä meidän rakas Ebenezer-laivamme upposi siellä Jaamanmeren myrskyssä. Ja... Jumala ihmeen kautta me kaikki sieltä selvisimme, mutta ne oli väkeviä kokemuksia siellä myrskyävällä merellä pienessä pelastusveneessä. Ja teillä oli silloin jo lapsia, montako lasta teillä oli? Siinä? Kolme. Kolme, että teillä niin. oli suuri suku siellä, kolme sukupolvea. Niin oli, joo. Ja joo. tuo oli varmasti, varmasti, niin kuin itsekin olen lukenut toista, niin yksi mm. niitä... Mielenkiintoisimpia asioita, mitä on mm. tapahtunut kuinka Jumala varjeli. Ja Jumalan suunnitelma ei ollut vielä silloin, silloin että tuota Yrjölän sukuun tulee katkos tässä valtakunnan työssä. Ei, ei ollut, joo. Mika oli silloin 12-vuotias ja Marja, tyttäremme, 9-vuotias ja Veka, nuorimainen vasta 4-vuotias. No tuo Ebenezer-laiva, kuinka monta vuotta te siellä seilasitte sen kanssa? 29 vuotta ja vuosi valmisteltiin sitä täällä Suomessa, että yhteensä noin 30 lähes tarkalleen. No mitenkä noita 30 vuotta, jos ajattelee, ajattelee ja sitten sinä ehdit olla muutamia vuosia myöskin mukana, niin niin mikä teidän, teidän passissa kyllä luki Suomi, mutta mikä teidän oikea kotimaa oli noina vuosina tai vuosi vuosikymmeninä? Minä kun kävin koulua Seilonilla, niin mulla kotimaa oli Seilon monta, monta vuotta ja vasta sitten hyvin myöhään tajusin, että ei se voi olla, Mu mutta en minä oo kunnolla ole kotiutunut Suomeenkaan hmm. yhtä hmm. lailla vaikeuksia kielen kanssa hmm. kuin maahanmuuttaja. Minä ajattelin tuota, teidän historiaa lukiessani, että eiköhän teidän kaikkein rakkaan kotimaa ollut Ebenezer. Hmm. Kyllä. Ajattelen teidän poikaa se... Mikakin, että niin. 12. ensimmäistä vuotta niin hän Joo. asui laivassa. Joo. Kyllä. Että ei, ei näitä varmaan tällaisia... Historiaa niin monella, monella ole. Kun katsotte taaksepäin näitä vuosia ja vuosikymmeniä, niin mitä sellaista haluaisitte istuttaa nyt tähän päivään ja lähetystyöhön? Koska se monella tavalla nuo vuosikymmenet tuntuu tämän päivän ihmisistä vähän sellaiselta unelmalta, mm. joka, joka ei voisi, voi toteutua. Kyllä ne voi toteutua, kun Siis todella antautuu Jumalan johdatukseen ja päivittäin pyytää Herralta, että johdata tänäkin päivänä ja, ja jos mahdollista, pidä minut käyttökelpoisena ja käytä minua. Kyllä se on mahdollista ja, ja jotenkin minusta tuntuu, että nykypäivän lähetystyö tietysti on muuttanut hyvin paljon muotoaan siinä mielessä, että tehdään tämmöisiä lyhempiaikaisia, jaksoja lähetyskentällä, hoidetaan projekteja, mm. mutta silti mä uskon kyllä ihan tämmöiseen elinikäiseen kutsumukseen Jumalan valtakunnan työssä, ja se on mahdollista tänäkin päivänä. Niin, varmasti juuri näin kun sukukunnat, että su sukupolvet on pitkässä ketjussa mm. sieltä 20-luvulta teidän suvussa, ja kolmas sukupolvi on jo täydessä öö, iskussa, ja neljäskin mm. on siellä jo lähtenyt mm. liikkeelle. Niin... Joo. Niin tuota, se tuntuu kyllä hyvin ihmeelliseltä. Mm. Vielä tuohon palaisin tähän Ebenezer-laivaan, joku kutsui sitä Jumalan valkoiseksi laivaksi. Mm. Niin mitä tuo Ebenezerin painuminen sinne Jaavan meren syvyyksiin? Ensimmäisenä katosi Suomen lippu sieltä Joo. perältä ja sitten, äh, sitten seuraavana oliko se Indonesian lippu. Joo. Niin mitä se on jättänyt, jättänyt teihin, millaisia jälkiä? Ei ainakaan mitään pahoja jälkiä eikä hmm. mitään painajaisia. Hmm. Joku kysyi multakin, oltiin tultu Suomeen, että jäikö teille kauheita painajaisunia siitä tapahtumasta, kun piti jättää se laiva ja laiva alkoi täyttyä vedelmästä. Ei, ei todellakaan. Herran läsnäolo oli niin väkevä ja, ja voimallinen, että, että se tuntui niin etuoikeudelta. Hmm. Että hän salli meille tämmöisen kokemuksen, joka on varmaan vaikuttanut ihan, ihan näihin päiviin saakka. Mm. Ja siitä riittää aina kertomista ja todistamista Jumalan voimasta. Tuo lähetyskäskyn viimeinen jae, äh, olen teidän kanssanne maailman mm. loppuun saakka, niin, niin, äh, niin äh, ajattelin, kun luin kirjasta, tota, että tuo, kun se painuisi sinne niin merten mm. niin ehkä teillä oli jopa se kiitollisuus, että Jumala loppuun asti, Piti huolen tästä, tästä mm -hmm. työkalusta, minkä mm -hmm. oli jo Manun isälle antanut ja mm -hmm. se tehtävä oli suorittu loppu. On, onko sulla jotakin Manu sellaisen muistoja, mikä, mikä tuosta eBenecessistä on jäänyt? Kun me selviydyttiin siitä laivasta pelastusveneeseen, niin ensi töiksi me kohotettiin kädet ja laulettiin ylistysvirttä, ei ole ketään, jota palvon niin kuin sinua, sinä Jeesus olet kaikkeni. Hmm. Ja tätä me tosissaan, ei me tiedetty, ei ollut varmuutta pelastutaanko hmm. me, ei ollut mitään la toisia laivoja lähellä, ihan tyhjä aava meri. Mutta meillä oli se tietoisuus. Ja mä kuulin kerran, kun joku meistä todisti, että hän koki, että Jeesus istuu siinä välikössä, jossa meidän pienimmäinen veka olisi ollut. Mutta hän kun oli Mirjan sylissä, niin, niin tota, siinä oli tyhjä paikka. Mutta me koettiin, että siinä oli Jeesus meidän kanssa. Ja Ehkä päivä. hänen lupauksensa, Raamatun lupaus Aamen. On, on niin kuin se on kirjoitettu. Kyllä. Mirja, tässä vielä lopuksi lyhyt kysymys. Kun, kun näitä menneiden juuria muistelee ja niistä on hyvä, hyvä ne tiedostaa, niin, niin miten lähetystyö voi tänään 2016 Teidän veteraanien silmissä? Pikkusen surullista, että lähettien lukumäärä, niin kuin Suomesta lähetettyjen lähettien lukumäärä on kovasti laskenut. Ei ole enää niin paljon, ja tietysti siihen on monia syitä, mutta. mutta Kuitenkin mä oon havainnut, niin kuin seurakunnissa, jossa me kierrellään, niin siellä on aina väkeä ja nuorisoa erikoisesti, jotka tulee, että minäkin haluaisin lähteä lähetystyöhön. Että mm. ei se lähetysinto ja tuli ole sammunut. Mm. Mutta en tiedä mikä siinä on, että meillä ei tällä hetkellä lähetetä niin paljon lähettejä kuin aikaisemmin. Että tämä on, se on sellainen rukous. Se on rukousaihe. Jatkuva rukousaihe. Joo. Anneli, rukoilepa lyhyesti tässä Lopuksi, niin tätä. Joo, herra, sinun nimesi pysyy iankaikkisesti, herra, sinun muistosi polvesta polveen. Mutta herra, me kiitämme siitä, että sinä olet iankaikkisesti sama ja muuttumaton. Me kiitämme siitä, että sinä kutsut tänäkin päivänä lähtemään. Joo. Ja kiitos siitä, että kun sinä kutsut, niin herra, me kiitämme, että sinulla on kaikki varat, ja sulla on kaikki varjelus jokaiselle. Me kiitämme Jeesus siitä, että sun sanasi sanoo, että kiittäkää Herraa, te Herraa pelkääväiset, kiittäkää Herraa. me kiitämme, että, että, sinä, joka huolta pidät jokaisesta, niin kutsu Herra ja lähetä myöskin Jeesuksen nimessä. Aamen. Niin, kiitoksia hyvät katsojat mukana olosta tässä rukousluunun lähetystyöjaksossa. Lähetystyö on meidän jokaisen tehtävä tehtävä, kristityn tehtävä, niin kuin Raamattu sen meille osoittaa. Kiitos myös Emmanuel ja Yrj Mirja Yrjölä mm -hmm. mukanaoloista ja Anneli sinun rukouksista myöskin ohjelmassa. Ja Rukousruutu on jälleen kahden viikon kuluttua ja me jatkamme tästä samasta aiheesta lähetystyö ja jatkossa myöskin Yrjölän suku, seuraava sukupolvi täällä, pastori Mika Yrjölä vieraana. Kiitos kun olit mukana. Jumala siunatkoon teitä jokaista katsojaa ja niin myöskin täällä studiossa meitä. Ja nyt pyytäisin Mirja, jos sinä johdat meidät katselijoiden kanssa yhteiseen rukoukseen Jeesuksen opettamaan isä meidän rukous. Joo. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Amen.